Sä arvokas oot, sä osaat ja voit. Köyhistä ja vaivaisista huolehtiminen oli seurakuntien velvollisuus ennen 1800-luvun loppua. Kehitysvammaisia ei tuohon aikaan erotettu omaksi joukokseen, vaan heidät katsottiin kuuluvan samaan ryhmään mielisairaiden, epileptikkojen, huutolaisten ja irtolaisten kanssa. Heitä pidettiin parantumattomasti sairaina vielä 1950-luvulla. Suurin osa kehitysvammaisista asui 1900-luvun alussa kodeissaan, joissa olosuhteet olivat usein puutteelliset. Kodit olivat ahtaita ja perheet vähävaraisia. Monet lievästi kehitysvammaiset päätyivät töihin maatiloille tai perheisiin eläteiksi. Vaikeavammaisia sijoitettiin vaivaistaloihin, jotka vuonna 1920 muuttuivat kunnalliskodeiksi. Vaivaistalon hoidokit aterioimassa. Jos laitospaikkaa ei ollut, kehitysvammainen saatettiin eristää ulkorakennukseen tai navettaan lukkojen taakse, koska vanhemmilla ei ollut mahdollisuutta antaa tarvittavaa hoitoa ja tukea. Usein vanhemmat kokivat häpeää vammaisesta lapsestaan. Sortavalan miesdiakonilaitoksen suojiin oli 1900-luvun alussa kertynyt monenlaisia hoidon tarpeessa olevia. Laitoksen johtaja Otto Aarnisalo vaati, että apua tarvitseville tulee saada inhimillinen elinympäristö. Vaaliala. Ensimmäinen kehitysvammaisten suuri hoitolaitos perustettiin Karjalan Sortavalaan vuonna 1907. Laitoksen johtaja rovasti Otto Aarnisalo korosti, että laitoksessa ei saa tyytyä vain perushoitoon, vaan kehitysvammaisia on myös opetettava ja kuntoutettava. Aarnisalon periaate oli radikaali, koska 1900-luvun alussa kehitysvammaisten ihmisten ei uskottu mukautuvan osaksi teollistuvaa yhteiskuntaa. Ajateltiin, että heille oli turvallisenta elää muun yhteiskunnan ulkopuolella. Sortavalan Diakonissalaitoksen kehitysvammaisten tyttöjen hoitola. Kirkon diakoniatyö käynnisti kehitysvammaisten laitoshuollon palvelut Suomessa. Vaaliala, Rinnekoti ja Antinkartano olivat edelläkävijöitä yhteiskunnalliselle kehitysvammahuollolle. Sotien jälkeen vammaisista ihmisistä huolehtiminen tuli kuntien tehtäväksi invalidihuoltolain myötä vuonna 1946. Kehitysvammaiset nähtiin omana ryhmänään. Vuonna 1958 voimaan tullut vajaamielislaki jakoi maan vajaamielispiireihin, joihin tuli rakentaa oma keskuslaitos. Laajamittainen vajaamielislaitosten rakentamisen ajanjakso sijoittui 1960-luvulle. Kehitysvammaisten hoitopaikoille oli Keski-Suomessakin tarvetta. Tämä on sellainen lapsi, joka siellä koulutettuna voisi kehittyä, että myöhemmin olisi toiveita pystyä elättämään itsensä. Suurin surumme ja yhdenmukainen surumme on, mikä on näiden lasten tulevaisuus, sitten kun ei meitä vanhempia enää ole. Suojarinteen keskuslaitos aloitti toimintansa Suolahdessa vuonna 1965.
Suojarinteellä oli enimmillään noin 300 asukasta. Siellä oli myös harjaantumiskoulu, toimintakeskus, suojatyökeskus ja oma vajaamielishoitajakoulu. Vajaamielishoitajakoulun tavoite oli toimia vain muutaman vuoden ajan, mutta Suojarinteellä toteutettiin kaikkiaan 10 kurssia vuosina 1968–1980. Koulutus siirtyi Jyväskylän sairaanhoito-oppilaitokseen tehtäväksi vuonna 1981. Ruokakuljetusmatkalla osastoille. Suojarinteellä pidettiin avoimien ovien päiviä, jolloin laitokseen pääsi tutustumaan. Päiville vieraili kuuluisuuksia, kuten Katri Helena, Päivi Paunu, Seppo Hovi ja kuvassa oleva Sauvo Puhtila eli Saukki. Saukin vierailun aikana Suojarinteen lauluryhmä sai nimen Humppaoravat. Keskuslaitosten kehittyessä alettiin kuitenkin jo 1970-luvulla keskustella palvelujärjestelmän muutostarpeesta. Laitoshoitoon painottuva sosiaali- ja terveyshuollon palvelurakenne tulisi kokonaisuudessaan lähivuosikymmenenä liian kalliiksi. Rakenneuudistuksen tavoitteena oli kehittää kuntiin avohoidon palveluita ja kuntoutusta kohtuullisin kustannuksin. Keskuslaitokset toimisivat kehitysvammaisten palvelu- ja resurssikeskuksina pitkäaikaisen laitoshoidon sijaan. Suojarinteeltä kehitysvammaisia alettiin siirtää 1990-luvun alussa omien kuntiensa laitoksiin ja asumisyksiköihin. Kaikkien osalta kuntiin siirtyminen ei toteutunut parhaalla mahdollisella tavalla. Siirrot olivat kipeitä kokemuksia sekä pitkäaikaisille asiakkaille että henkilökunnalle. Suojarine oli asiakkaiden koti ja siellä olivat heidän tärkeät ihmissuhteensa. Suojarinteen pappi Liisa Linnala kertoi muutostilanteesta vuonna 1993. Vammaisia kuljetetaan Suojarinteeltä ja joistakin asuntoloista kuin esineitä, välillä ihmisarvoa alentavasti. Tuokaa se huomenna tänne, pankaa tavarat taksilla perässä. Suojarinteen kuntayhtymän laitospalvelu, asuminen ja päivätoiminta siirtyivät vuonna 2007 Keski-Suomen vammaispalvelusäätiölle. Kehitysvamman neuvolatoiminta siirtyi sairaanhoitopiirille. Suojarinteen kuntayhtymä purettiin vuonna 2008. Mä tuollaisena rakastan sua. Suojarinteen väen valmistama ja esittämä kirkkonäytelmä Jyväskylän Taulumäen kirkossa kehitysvammaisten kirkkopyhänä vuonna 1972. Hengellinen työ kehitysvammaisten ja heidän omaistensa parissa Keski-Suomessa alkoi kehittyä 1960-luvun alkupuolella hoitolaitosten lisääntymisen myötä. Diakoniatyöntekijät olivat jo sitä ennen tehneet kotikäyntejä, pitäneet kerhoja ja päivähuoltolatoimintaa sekä järjestäneet leirejä ja kirkkopyhiä. Kehitysvammaisten äidit saivat leireiltä ja kursseilta toisiltaan vertaistukea ja saivat kertoa tuntojaan perheiden vaikeista tilanteista. Kehitysvammaisen syntymä koskettaa perheen elämänkatsomusta ja arvoja. Ote Martta Össin kirjasta 10 vuotta kehitysvammaisten asialla. Oli kesäkuu 1965.
Yli 30 kehitysvammaisten äitiä oli kokoontunut leirille Kattilanvirralle, jossa leirin puolivälissä muuan karjalainen äiti kertoi yllättävästä vaikeudestaan. Halustaan huolimatta hän ei voinut mennä enää ehtoolliselle, koska hänen kehitysvammainen aikamiespoikansa halusi päästä mukaan, mutta ei voinut, kun ei ollut käynyt rippikoulua. Rippikoulua taas ei voitu pitää, koska poika ei olisi siihen pystynyt. Tämä yllättävä vaikeus oli meille ulkopuolisille sitäkin yllättävämpi, ettei se ollut kellekään leiriläiselle yllätys, vaan yhteinen kokemus. Vain me enemmän tai vähemmän jumaluusoppineet olimme asiasta tietämättömiä. Tästä yhteisitkusta oli seurauksena puhelinsoitto Helsinkiin, ja jo seuraavana päivänä saatettiin leirille ilmoittaa, että Suomen kirkon sisälähetysseura järjestää kehitysvammaisille rippikoululeirin. Sisälähetysseuran työntekijänä toiminut lehtori Martta Ösch aloitti rippikoulun kehitysvammaisille. Ensimmäinen rippikoulu pidettiin Kattilanvirralla Rautalammilla huhtikuussa vuonna 1966. Myös Suojarinteen nuoria lähti rippikouluun. Konfirmaatio oli Rautalammin kirkossa vuonna 1966. Martta Ösch eli Mössi toi rippikouluopetukseen havainnollisuuden ja elämyksellisyyden. Kristinuskon sanoma elettiin käytännössä todeksi. Kattilanvirran leirillä opetus oli kokonaisvaltaista ja ymmärrettävää. Siitä kertoo erään kehitysvammaisen savolaispojan vastaus Mössin kysymykseen, missä hän Jeesus oli elänyt. Poika vastasi, eiköhän se näillä rannoilla liene elänyt, kun täällä hänestä puhutaan. Veikko oli jo rippikouluun tullessaan valmis saarnamies, helluntalainen, kertoi Veikko. Sanottakoon kuitenkin, että tämä korostus johtui yksinomaan hänen kokemastaan rakkaudesta kotipitäjän helluntalaisten parissa. Luterilainen opettaja kelpasi sentään hyvin nuottitelineeksi, muisteli Mössi. Keski-Suomen kehitysvammaisten avo- ja laitoshuollon teologin toimi perustettiin 1.7.1969 alkaen. Martta Ösch hoiti tehtävää eläkkeelle jäämisensä asti, eli vuoteen 1972. Liisa Linnala tuli Keski-Suomen kehitysvammatyön lehtoriksi vuonna 1973. Ehtoollishetki liikuntavammaisten osastolla. Kirkkovuotta ja muita opetettavia asioita käydään läpi havainnollisesti ja eläen. Pappi sai palvella myös henkilökuntaa ja heidän perheitään sekä tukea työntekijöitä erityisesti vaikeina muutosaikoina. Kirkon diakoniakeskukseen perustettiin kehitysvammaistyön sihteerin virka sosiaalineuvos Eila Ollikaisen ja rovasti Olavi Tukiaisen aloitteesta vuonna 1974. Kirkon työntekijöitä alettiin kouluttaa hengellisen työn erityiskysymyksiin ja kehitysvammaisten sekä heidän perheidensä sielunhoitoon. Suojarinteen kappeli siunattiin käyttöön joulukuussa 1997. Kappelissa pidettiin siunaustilaisuuksia ja se oli rukous- ja hiljentymispaikka omaisille ennen vainajan kotiin kuljetusta.
Rippikoulutyön piiriin tulivat myös vaikeasti ja syvästi kehitysvammaiset vuonna 1988 rippikoulusuunnitelman myötä. Opettajan työskentelyn edellytyksenä on, että hän uskoo nonverbaaliseen viestintään ilman sanoja. On uskottava siihen, että yhdessä kokemisen ja elämisen kautta tapahtuu avautumista ja vapautumista, ja myös asenteet muuttuvat. Liisa Linnala muistelee vaikeimmin kehitysvammaisten rippikoulua. Suojarinteen nuoria äitiensä avustamina Kivilahdessa joka aamu aloitetaan kosketuslaululla. Kun Jumala sanallaan Maijankin loi, hän tarkoitti samalla näin. Sä arvokas oot, sä osaat ja voit. Mä tuollaisena rakastan sua. Toisen päivän iltana eräs äiti itki. Onko ihan pakko laulaa tuota laulua, kun ei osaa eikä voi? Konfirmaatio Suolainen kirkossa ja juhlakahvit seurakuntatalolla. Pois lähtiessään äiti sanoi, nyt minä tiedän, että Maijakin on juhlan arvoinen. Konfirmaatio Suolainen kirkossa vuonna 1990. Liisa Linnala konfirmoi 3 rippikoululaista, avustajina 2 äitiä ja hoitaja. Tervehdys täältä Suolahden kirkosta. Olen Maarit Nuopponen, Keski-Suomen seurakuntien kehitysvammaistyön pappi. Olen tähän työhön tullut vuonna 2005. Silloin työhuoneeni oli Suojarinteen keskuslaitoksen terapiatalolla. Nykyään se on Suolahden seurakuntatalolla. Työhöni kuuluu rippikoulujen pitämistä. Pidän rippileirejä, iltarippikoulua, päivärippikoulua ja kotirippikoulua. Tämä Suolahden kirkko on monen Suojarinteellä asuneen rippikirkko. Heistä yksi on työystäväni, joka aina ihmettelee tätä Suolahden kirkon alttaritaulua, missä on kuvattu Jeesus paikallismaisemassa Kirppuvuorella. Yhdessä ihmettelemme, että miten Jeesus on Kirppuvuorella. Sitten toteamme, että Jeesus siunaa myös kaikkia suolahtelaisia. Psalmista 16. Herra, sinulta saan ruokani ja juomani. Sinun kädessäsi on kaikki, mitä minulle tapahtuu. Minä kiitän Herraa, hän neuvoo minua. Minä pysyn aina lähellä Herraa. Kun hän on oikealla puolellani, minä en horju. Minun sydämeni iloitsee, mieleni riemuitsee, enkä tunne pelkoa. Herra, sinä osoitat minulle elämän tien. Sinun lähelläsi on aina ilo. Sinun oikealla puolellasi on ikuinen onni. Työssä käytän selkoraamattua ja sieltä oli tuo äsken lukemani teksti. Minulla on sen verran harvinainen työ, että tässä työssä pappi saa ottaa tosi paljon vastaan rakkautta seurakuntalaisilta. Ja he on myöskin monessa kohtaa tämmöisiä ilon ammattilaisia. Eli työhön liittyy myöskin paljon iloa, joka sitten auttaa myöskin sellaisilla hetkillä, kun elämässä on surullisia asioita. Kun on ensin saatu jakaa iloa, niin sitten voidaan myöskin helpommin jakaa elämän vaivaa ja vaikeutta ja myöskin suruja. Kehitysvammainen voi antaa esikuvan uskon yksinkertaisuudesta, luottamuksesta ja ilosta. Uskosta on tullut ihana voimavara.